Tieto on filosofian tietoteorian perinteisen määritelmän mukaan hyvin perusteltu tosiuskomus. Tämä tiedon määritelmä on peräisin Platonin dialogista Theaitetos. Tietoa voidaan määritellä kolmiportaisesti: data, informaatio ja tietämys. Lisäksi joskus luokitellaan vielä neljäskin taso, viisaus. Toinen yleinen tiedon jaottelu tehdään hiljaisen tiedon ja näkyvän, eksplisiittisen tiedon välillä. Hiljainen tieto on henkilön kokemustieto. Hyvä esimerkki tästä on pyörälaajo tai uinti. Näiden opettelua on vaikea kääntää ohjeiksi ja oppaiksi. Hiljaista tietoa voidaan myös kuvata osaamisena ja intuitiona. Hiljaisen tiedon siirtäminen henkilöltä toiselle on näin ollen haasteellisempaa kuin näkyvän tiedon siirtäminen. Eksplisiittinen, näkyvä tieto on usein kirjallista tietoa, jota voidaan helposti tallettaa ja siirtää. Nämä eri tiedon tasot ovat toisiaan tukevia ja täydentäviä. Tiedon tasot ovat tietojohtamisen peruskäsitteistöä. Datasta muodostuu informaatiota ja informaatiosta syntyy analysoinnin ja keskusteluiden kautta tietämystä. Tietojohtamisen tukena käytetään erilaisia prosessimalleja. Yksi käytetty prosessimalli on Joule-mallia mukaillen seuraavanlainen. Tunnista ensin tietotarpeet. Mitä tietoa voisit tarvita? Miten kyseinen tieto on saatavilla eli siirrytään tiedon hankintaan. Tämän jälkeen mietitään miten tietoa parhaalla mahdollisella tavalla voisi jakaa ja organisoida sekä varastoida. Lopuksi tiedon avulla muutetaan toimintaa.